morjesta kaikille. Nyt ollaan täällä Joensuussa ja meillä on alkamassa täällä Joensuun osasto lajireeniä. Ketään meillä täällä Joensuussa reenataan, niin meitä on Päivisen Tommi täällä mukana. Sanoin terve kameralla. Ja Lantiasen Ville tällä hetkellä. Morjesta! Eli meitä on täällä Joensuussa niin tällä hetkellä kolme ja tuo Kososen Mikko liittyy sitten, kunhan tuota Intistä pääsee nyt ihan kunnolla mukaan tänne Joensuun elämään, niin sitten liittyy meidän reenivahvuuteen. No niin, nyt ollaan täällä Joensuun mailan lyöntipaikassa, eli Salaman luolassa. Meillä on täällä kaksi kertaa viikossa lajireeniä ja tänään on vuorossa lyöntitoisto. Tässä on tämmönen mukava lämmitetty tila, missä on päästy nyt parin talven ajan paukuttelemaan palloja. Täällä kyllä toistot saa tehty ihan mukavasti, että on puitteet on siitä joman puolestani hyvin järjestetty ja saahan tosissaan vuoroja varaamalla täällä niin käydä paukuttelemassa. Girls just wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun.